Hyvää huomenta ensinnäkin kaikille teille täällä ja kaikille siellä, jotka katsotte työpaikoilla verkon välityksellä. Sen verran täytyy kertoa, että kun täällä heti aloitettiin Lucialla, että minulla oli tänä aamuna jo ilo nähdä yksi Lucia-esitys ja se oli erinomaisen lapehenkinen, sillä Lucia-neitona oli lapsi ja itse asiassa varsin pieni lapsi, alle kouluikäinen lapsi sanoisin. Sitten oli avustava kuoro siinä taustalla, mutta todella aamun kirkastava esitys. No niin, mä jotenkin kun silmäilin tuota ohjelmaa ja tokikin tietäen, että tämä on työpajaprosessin viimeinen tapaaminen, niin ajattelin, että tämä on vähän semmoinen sadonkorjuujuhla ajatuksella, että tänään tosiaan tarkastellaan, katsotaan taaksekin päin ja tarkastellaan, kerätään ne hedelmät, mitä tästä syksyn prosessista on kerättävissä ja jotka otetaan vähän niin kuin matkaevääksi sitten tästä eteenpäin, kun siirrytään Lapessa uuteen vaiheeseen. Omassa esityksessäni katselen enemmän sinne eteenpäin ja jätän tämän hedelmien poiminnan teille tänne tehtäväksi tämän päivän mittaan muutoin. Ensin minulla on pari diaa tässä esityksessäni, jossa keskityn luomaan vähän semmoisen isomman kuvan siitä, että mikä on se uusi vaihe, mihin Lape on tässä siirtymässä. On ihan keskeiset asiat koonnut tähän tekstidialle ja sitten on kuva, joka toivon mukaan vielä jää mieleen näkymään. Lape on astumassa uuteen vaiheeseen jo ihan ohjauksen näkökulmasta. Eli tuossa lokakuun loppupuolella ministerit Rehula ja Grahn-Laasonen tekivät sen päätöksen, että Lape-hanke siirtyy kahden ministeriön vastuulle. Siten, että sosiaali- ja terveysministeriö on jatkossakin se päävastuuministeriö, mutta Lape-hanke on myös OKM-vastuulla. Ja tällä ratkaisulla halutaan tukea sitä, että tämä vielä nykyistä tai tähän astista vahvemmin elettäisiin todeksi se, että Lape-hanke ei ole sote-palveluita koskeva hanke, vaan kaikkia lasten, nuorten ja perheiden palveluita koskeva hanke. Ja siinä kohtaa tietenkin opetus- ja kulttuuriministeriö on todella keskeinen hallinnonala. Ihan konkretiassa vahvistamaan tätä Lapen toimeenpanoa myös siellä OKM:n hallinnon alalla, niin sinne ollaan valitsemassa Lape-työhön projektipäällikkö. Haku on umpeutunut ja haastattelut ovat tällä viikolla tietoni mukaan käynnistymässä tai käynnistyneet. Ja sitten toivon mukaan mahdollisimman pian heti alkuvuodesta projektipäällikkö aloittaa siellä puolella. Tulemme myös tiivistämään jatkossa viestintään liittyvää yhteistyötä niin, että sitä tehdään nykyistä vahvemmin ministeriöiden välisenä yhteistyönä ja totta kai yhteistyönä myös sitten THL:n suuntaan ja yhteistyössä toki kaikkien maakunnallisten muutoshankkeiden kanssa. Viime kädessä kaikkien näiden tahojen viestinnästä on kysymys, kun viestitään Lapesta. Ihan Lapen ohjauksessakin siltä osin siirrytään uuteen vaiheeseen, että meillä tähän asti toiminut projektiryhmä lopettaa työskentelynsä ja sen sijaan siellä Lapen ohjausryhmän alle perustetut jaostot tiivistävät toimintaansa. Eli meillähän on jaostot jokaiselle kehittämiskokonaisuudelle, jotka sitten tulevat ohjaamaan sitä kunkin kehittämiskokonaisuuden puitteissa tehtävää maakunnallista muutostyötä. Sitten jos vielä tuossa kuvassa kerron vähän tarkemmin, mutta jos tämä oli sitä ikään kuin ohjausta, niin sitten käytännön toimeenpano tapahtuu kahta reittiä. Toisaalta sen maakunnallisen muutostyön kautta ja sitten toisaalta kansallisena kehittämistyönä. Katsotaanpa kuvana. Onneksi mahtuu kuva tähän. On vähän tiivis ja paljon tavaraa yhdellä dialla, mutta sitä ehkä selkiyttää, jos ensin hahmottaa, että täällä vasemmassa laidassa nämä vihreät elementit, ne ovat oikeastaan nyt sitä, kertovat siitä, mitä on tehty tähän mennessä. Tämän kuluvan vuoden ja ehkä joltain osin jo loppuvuoden 2015 aikana.
Eli LAPE on saanut hankesuunnitelmansa, on laadittu teemakohtaiset toimeenpanosuunnitelmat. Meillä on ollut valtionavustusten haku, joka on päättynyt, ja nyt avustushakemusten arviointi ja päätösprosessikin alkaa olemaan loppusuoralla. Tähän syksyyn ovat ajoittuneet nämä työpajaprosessit, niin matalan kynnyksen palveluiden kuin erityistason palveluiden. Kolmas työpajaprosessi tässä kohtaa jo nostan ja sanon sen ääneen, eli toimintakulttuurin muutoksen työpajaprosessi, sekin on tulossa, mutta se tulee käynnistymään varsinaisesti vasta ensi kevään puolella vuodenvaihteen jälkeen. Yksi tilaisuus siihen liittyen on pidetty silloin elokuulla, mutta jatkoa on tulossa. Sen lisäksi, mitä tänä syksynä on jo tehty, niin on kartoitettu koulutustarpeita, täydennyskoulutustarpeita, niitä on kerätty muun muassa näissä eri toimeenpanosuunnitelmia valmistelleissa työryhmissä. Niitä on toki poimittavissa jo ihan LAPEn hankesuunnitelmassa. Eli tämä kaikki on tapahtunut, on merkitty tänne vihreälle ja on tähän mennessä tapahtunut. Ja nyt sitten vuoden vaihteen jälkeen niin meillä todella käynnistyy maakunnallinen muutostyö, jossa LAPE on tavallaan paketoitu tai pakattu neljäksi kehittämiskokonaisuudeksi, jotka on noissa sinisissä vaakapalkeissa. Siellä on toimintakulttuurin muutos, perhekeskustoimintamalli, varhaiskasvatus, kouluoppilaitos, lapsen ja nuoren hyvinvoinnin tukena ja sitten erityis- ja vaativimman tason palveluiden kehittäminen. Ne ovat tässä kuvassa tällä lailla, miten mä sanoisin, yksinkertaisuuden vuoksi tämmöisinä omina erillisinä palkkeinaan, mutta tosiasiassahan kehittämistyö tapahtuu siten, että kaikilla näillä neljällä kehittämiskokonaisuudella on vahvat yhteydet toinen toisiinsa, ja ne tokikin tulevat sekoittumaan tai toteutumaan, kehittämistyö toteutumaan siellä maakunnissa rinnakkain senkin takia, että valtaosa maakunnista todellakin valitsi useamman näistä kehittämiskokonaisuuksista työn alle. Ohjausryhmä ohjaa ja erityisesti sitten ne neljä jaostoa, jotka on perustettu. Kukin jaosto ohjaa omaa kehittämiskokonaisuuttaan ja tulee ensi vuonna kokoontumaan kerran kuukaudessa tahdilla ja katsomaan, että miten kunkin kehittämiskokonaisuuden osalta on edetty. Sitten tätä maakunnallista muutostyötä me tuemme monin tavoin. Muutosagentit on täällä jo mainittukin. Itse asiassa nyt tekee mieli kysyä, että onko täällä paikalla yhtään muutosagenttia? Wow! Useampia! Oi kuinka hauskaa. Arvelisin, että mä olen käynyt teidän useimpien, ellen kaikkien kanssa sähköpostikirjeenvaihtoa. Hauska nähdä kasvot ja lupaan, että heti vuodenvaihteen jälkeen tulemme kyllä tapaamaan ihan ajan kanssa. Mut hienoa, että olette päässeet tänne paikalle. Muutosagenteista tuolla vähän myöhemmin, pikkusen enemmän, mutta te olette keskeinen voimavara maakunnallisen muutostyön eteenpäin viemisessä, sen koordinoimisessa siellä toisaalta oman maakunnan kuntanne sisällä, mutta myös maakuntien välillä. Ja sitten toisaalta linkkinä tänne kansalliselle tasolle. Me tulemme maakunnallista muutostyötä tukemaan koulutuksin, täydennyskoulutuksilla, joihin kerroinkin, että sitä taustatyötä on tehty ja koulutussuunnitelmaa on laadittu, vaikkakaan sitä ei ole vielä julkistettu. Ja sitten tulemme tukemaan sitä muutostyötä verkostoimalla teidät tiiviisti yhteen. Tuolla myöhemmin todetaankin, että siihenkin on sitten suunnitelma valmistumassa. Maakunnallinen muutos tulee jatkumaan vuodet 2017 ja 2018. Ja kuten monissa dioissa jo heti siellä muutosohjelma alkumetreillä on sanottu, niin sitten vuoden 2019 taitteessa toivomme, että tämän muutostyön pohjalta sitten tehdään ne uudet linjaukset, päätökset uudesta lapsi- ja perhepalveluiden rakenteesta, mallista ja sen johtamisesta ja ohjaamisesta. Mutta sitä ei tokikaan voida tehdä siten, että tästä ensin nyt pahdetaan kehittämistyön parissa sinne vuoden 2018 loppuun ja sitten havahdutaan ja arvioidaan ja
katsotaan, että mitä jäi käteen, vaan se arviointi alkaa saman tien nyt ensi vuoden alusta, kun alkaa muutostyökin. Koko ajan me tarkastelemme sitä, että mikä toimii, mihin suuntaan on menossa, minne suuntaan pitäisi mennä, mitä muutostarpeita se, mitä teemme tässä kohtaa, aiheuttaa kenties jonnekin muualle. Eli sillä lailla tätä tarkastelua, arviointia täytyy tehdä koko ajan rintarinnan sen kehittämistyön kanssa. Sitten vielä tämä alin iso sininen palkki. Sinne on koottu keskeiset elementit siitä kansallisella tasolla tehtävästä muutostyöstä, mihin liittyen mainittiinkin jo tietoperustan vahvistaminen täällä. Sinne liittyy myös yhteisen teoreettisen perustan, yhteisen lapsikäsityksen muovaaminen ja sen osalta ja sen tekemisessä LAPEn tieteellinen neuvosto on keskeisessä asemassa. Tieteellinen neuvosto aloitti työnsä tuossa viime kesän kieppeissä. Tänne kansallisella tasolla tehtävään muutostyöhön tai kehittämistyöhön sisältyy myös se ammattilaisten osaamisen uudistaminen, ehkä vahvistaminenkin niiden täydennyskoulutusten myötä, mutta meillähän on tavoitteena myös tarkastella ammattiin valmistavia koulutuksia, niiden sisältöjä siitä näkökulmasta, että onko niissä koulutuksissa varmasti sisällä juuri ne elementit, jotka parhaalla mahdollisella tavalla tukevat sitä uudenlaista työn tekemisen tapaa, sitä monitoimijaisuutta tai niitä uusia haasteita, mitä vaikkapa meidän muuttuva asiakaskunta tuottaa, niin kuin monikulttuuristen asiakasmäärien kasvu ja niin edespäin. Eli sitä työtä ja tarkastelua tulemme tekemään eri oppilaitosten kanssa. Kaikki tämä kehittämistyö tulee edellyttämään myös säädöspohjan ohjauksen tarkastelua. Ja sitten toisaalta se toimintaympäristön muutos, johon täällä niin ikään jo viitattiin, joka soten kautta tulee edellyttämään myös, että me tarkistellaan tietynlaisia yhteistyösuhteita, kumppanuuksia, niiden toimintaperusteita uudestaan, eli sitä, miten me toimimme yhteistyössä järjestöjen ja seurakuntien kanssa niin maakunnan kuin kunnankin tasolla. Eli tässä tämmöinen kokonaiskuva. Sitten katsotaan pikkusen tarkemmin sitä maakunnallista muutostyötä ja niitä muutoshankkeita. Nämä olivat ne 4 kehittämiskokonaisuutta, joista maakunnat hakiessaan valtion avustuksia voivat tehdä valintaa. Ja se, mikä oli ilahduttavaa, niin kaikki kehittämiskokonaisuudet kiinnostivat riittävässä määrin. Mehän olimme hiukan varautuneet siihen, että jos joku kehittämiskokonaisuus jää kovin vähäiselle huomiolle ja kiinnostukselle, olisimme tarvinneet ehkä täydentävän valtionavustushaun alkuvuodesta, mutta nyt niin ei käynyt. Eli kuten tuosta näette, niin yli 10 hakemusta kohdistuu jokaiseen kehittämiskokonaisuuteen. Meni 2. Ja tässä sama asia vietynä Suomen karttapohjalle. Suomi-neito näyttää kovin kapealta, on nyt siinä käynyt jonkinlaisen mankelin läpi, mutta sitä on venytetty vähän sen takia, että täällä Etelä- ja Keski-Suomen alueella on näitä palloja saataisiin mahtumaan, mutta et siitä on nyt vaikea nähdä, eikä välttämättä tarvitsekaan nyt nähdä vielä niin tarkkaan, että mitä palloja tarkkaan ottaa missäkin maakunnassa, mutta tästä näkee hyvin sen hahmon, sen kuinka laaja-alaisia hankehakemuksia me saimme. Tähän dialle olen koonnut vähän tarkempaa tietoa niistä valtionavustushakemuksista ja toisaalta niiden arviointia ja päätösprosessista. Eli ilahduttavaa ensinnäkin, että todella saimme maksimimäärän hakemuksia, eli 19 kappaletta kaikista maakunnista ja lisäksi pääkaupunkiseudulta. Ja peräti 9 hakemusta oli niistä sellaisia, joissa kehittämistyö aiotaan kohdentaa kaikkiin 4 kehittämiskokonaisuuteen. Ei tosin täysimääräisesti. Siellä on joitain hankehakemuksia, joistain kehittämiskokonaisuuksista on otettu vain osia, mutta ainakin osittain niin peräti 9 hakemusta. Ja toisesta suunnasta lähestyttäessä niin ainoastaan 2 hakemusta, 2 maakuntaa haki
ainoastaan yhteen kehittämiskokonaisuuteen. Eli se kertoo niiden laajuudesta. Valtionavustushakemukset on nyt arvioitu. Meillä oli arviointipaneeli, jossa todellakin saimme asiantuntija-apua THL:n puolelta, ja sen lisäksi oli STM:n ja OKM:n virkamieskuntaa ja meidän tieteellisen neuvoston jäseniä arvioimassa näitä hakemuksia. Ja kunkin hankehakemuksen luki keskimäärin 5 arvioitsijaa, joiden arviointien pohjalta sitten muodostetaan se konsensuslausunto kustakin hankehakemuksesta. Itse asiassa huomenna LAPEn ohjausryhmä käsittelee näitä hankehakemuksia ja niiden pohjalta laadittua valtionavustusesitystä. Ja sitten ensi viikolla HYTE-ministeriryhmä omassa kokouksessaan käsittelee sitä esitystä. Sen verran täytyy sanoa, että josko hakemuksissa oli paljon ilonaiheita, niin siellä on myös parannettavaa ja kehitettävää tai korjattavaa. Ja näinpä ollen näyttää siltä, että valtaosin tai itse asiassa kaikkien kohdalla joudumme menemään ikään kuin sellaiseen kaksivaiheiseen päätöksentekoon. Tehdään ensin ehdollinen päätös, jossa yhteydessä myös kerrotaan, että mitä hankehakemuksessa täytyy korjata tai täydentää. Siellä oli puutteita. Ja sitten kun olemme saaneet sen pohjalta korjatun hankehakemuksen, niin sitten voidaan tehdä ikään kuin se lopullinen valtionavustuspäätös. Tokikin tähän kaksivaiheisuuteen osaltaan ohjaa se, että meiltä haettiin rahaa, ei nyt ihan kaksinkertainen, mutta liki kaksinkertainen määrä siihen nähden, mitä meillä on mahdollisuus tarjota tai jakaa valtionavustuksia. Ja tokikin kun sitten näiden hankehakemusten budjettipohja muuttuu, niin varmasti myös se aiheuttaa tarkistuksia niihin hankesuunnitelmiin. Joitain tämmöisiä yleisiä huomioita olen niistä hankehakemuksista kerännyt, jotka ei muitakin kuin tämän ehkä tämmöisen vaihtelevan tason ja täydennys- ja korjauspyynnön, jotka eivät nyt siis kohdistu mihinkään tiettyyn hakemukseen, vaan sellaisia aika monissa esiin nousseita. Yksi oli se, että muutosagenttien resurssi oli valitettavan huonosti integroitu niihin hankehakemuksiin mukaan. Ja se on varmaan yksi asia, jota ehdottomasti pyydämme täydentämään nyt sitten jatkossa. Ja sitten se sivistystoimen näkyminen niissä hankehakemuksissa, se jäi ohueksi. Jopa ehkä niissä kohtaa, missä kuitenkin kehittämistyö kohdennetaan siihen kolmoskehittämiskokonaisuuteen, eli varhaiskasvatuskouluja ja niin edespäin. Mutta et sivistystoimen mukanaolohan ei rajoitu vain siihen kehittämiskokonaisuuteen. Sivistystoimi linkittyy yhtä hyvin myös perhekeskustoimintamalliin. Ja siinä kohtaa täytyy sanoa, että sitä on syytä vahvistaa sitä linkitystä sinne puolelle. Samoin linkitystä sote- ja maakuntauudistukseen, niin se oli toisissa hankehakemuksissa oikein hyvinkin, mutta oli myös niitä, joissa sitä on syytä vahvistaa. Sitten itse ehkä havahduimme siihen, että ruotsinkielisiä palveluita, niitä sitä kehitetään useammassa eri maakunnassa, mutta siinä varmasti täytyy tehdä yhteistyötä yli maakuntarajojen kehittämistyössä. Ja sitten osallisuus, lasten, nuorten, vanhempien osallisuus tässä kehittämistyössä ja hankesuunnitelmien valmistelussakin jo, niin siellä sitä oli huomioitu, mutta täytyy sanoa, että vain kourallinen hakemuksia oli niitä, missä se oli laadukkaasti arvioitu, ja siihen liittyen tulee olemaan täydennyspyyntöjä. Tässä ne valtionavustusten jakokriteerit, jotka noudattelevat hyvin pitkälti myös sitä, minkä pohjalta, mitkä oli niitä hakukriteereitä. Eli edellytämme, että ne asiat on huomioitu ja niitä ikään kuin samalta pohjalta laadittuja kriteereitä käytämme myös siinä valtionavustusesityksen ja jakoesityksen tekemisessä. Ja toki hyödynnämme tässä valtionavustusta, tai olemme hyödyntäneet valtionavustusesityksen tekemisessä sitä arviointityötä, jonka meidän arvioitsijat ja arviointipaneeli tuotti meille. Vielä
muutamia, ja tässä ehkä semmoista hiukan konkretiaa siitä, että miten me tietenkin tuolta ministeriön suunnasta, mutta joltain osin myös THL:n suunnasta, niin tuemme sitä muutostyötä, joka nyt käynnistyy. Ensimmäinen on ne rakenteiden luominen sille kehittämistyölle, ja tämähän oli se viesti, jota jo kesällä annoimme, että nyt olisi syytä lähteä liikkeelle ensin niiden LAPE-ryhmien nimeämisen suhteen niin maakuntiin kuin kuntien tasolle. Ja tässä kohtaa täytyy sanoa, että työ on edennyt hyvin, että valtaosin LAPE-ryhmät on tietojeni mukaan perustettu niin kuntiin kuin maakuntiinkin. Niihin on joitain täydennyspyyntöjä jouduttu laittamaan. Siellä on esimerkiksi nuorten mukanaolo jäänyt maakunnan ryhmissä väliin vielä huomiotta, ja niitä on täydennetty sitten. Ja toki ryhmiä on mahdollista, ja kenties saattaa tulla tarve täydentää myöhemminkin sen mukaan, kun lopulta ikään kuin vakiintuu se, että minkälaista, ketkä kaikki toimijat siellä on mukana. Muutosagentit. Kuten kerroin, niin nyt noin puolet tai hiukan runsas puolet muutosagenteista on aloittanut. Yhteystiedot löytyvät LAPEn verkkosivuilta, ja LAPEn verkkosivuilta samasta kohtaa, kun muutosagenttien tiedot löytyvät myös kaikkien hankkeiden yhteyshenkilöiden tiedot, koska sitä on kysytty, että miten saa kontaktin siihen maakunnan hankevalmisteluun tai toteutukseen. Etenkin siinä tapauksessa, jos muutosagenttia ei ole vielä nimetty, ja nyt nämä yhteyshenkilöt on viety myös sinne verkkosivuille. Muutosagenttien ensimmäinen verkostointitapaaminen tämän hetken tiedon mukaan, siellä on vielä pieni kysymysmerkki, on tammikuun loppupuolella, 26. ja 7. päivä, joista 26. päivä tilaisuuteen kutsutaan mukaan myös hankkeiden vastuuhenkilöt, ja siellä on myös LAPEn ohjausryhmä. Ja sitten siitä eteenpäin mennään varmaankin noin kerran kuukaudessa sapluunalla ja frekvenssillä muutosagenttien suhteen. Ja todennäköinen aikataulu lienee joka kuukauden toinen perjantai. Koulutusta ja valmennusta tulemme tuottamaan. Tässä kohtaa nostan esiin vain sen, että ehkä semmoinen ensimmäinen iso koulutustilaisuus, omalla laillaan koulutustilaisuus, tulee olemaan maakunnallisen muutostyön kick-off-seminaari tai konferenssi, joka järjestetään maaliskuun loppupuolella tämän hetken tiedon mukaan 28. ja 29. päivä maaliskuuta. Sitten, kuten sanottu, verkostoimme teidät tiiviisti yhteen. Muutoksen tukea tulee, ja siihen kokonaissuunnitelmaa, muutoksen tuen kokonaissuunnitelmaa laaditaan THL:ssä. Ja se luonnosversio meillä on ihan tuossa muutaman viikon sisään käytettävissämme. Sitten mitä muuta LAPEen liittyvää on vireillä? Meillä on joukko selvityksiä työn alla, jotka linkittyvät myös maakunnalliseen muutostyöhön. Meillä tällä hetkellä muun muassa selvitetään tiettyjen vähemmistöryhmien palveluiden tilannetta, romaniväestön, saamelaisten ja ruotsinkielisten lasten, nuorten, perheiden palveluiden nykytilannetta. Ja paitsi että selvitetään nykytilanne, niin on toimeksiantoihin kirjattu myös se, että sieltä tulee nostaa esiin ne kehittämistarpeet, ne puutteet, mitä niissä on, ja sillä ajatuksella, että niitä sitten viedään, toimeenpannaan niitä, sitä kehittämistyötä maakunnallisen muutostyön kautta muun muassa. Samoin meillä on lasten ja nuorten palvelukokemuksiin liittyen valmistumassa tutkimuskatsaus. Sitten on joukko tämmöisiä, ehkä sanoisinko ylihallintokuntaisia tai yli ministeriörajojen, eli meillä on lapsen huolto- ja tapaamislain uudistaminen vireillä, joka ajoittuu sillä lailla hienoon kohtaan, että kun me täällä LAPEssa kehitämme lasten tai eropalveluita isostikin, niin on hienoa, että sitä päästään nyt tässä ikään kuin synkronoimaan yhteen tämän lakimuutoksen kanssa. OKM on perustanut kiusaamisen ehkäisyyn työryhmän, jonka toiminta niin ikään linkitetään LAPE-työhön. Sen lisäksi on tällaisia kokonaisuuksia liittyen sähköisten palveluiden kehittämiseen, jotka sitten tulevat varmastikin myös heijastumaan tänne maakunnallisen muutostyön puolelle. Sitten ihan lopuksi vielä hiukan katsetta kauemmaksi. Eli
vähän samalla ajatuksella tai tähän liittyen, kun silloin alussa tai alkupuolella esitystä sanoin, että se maakunnallisen muutostyön arviointi täytyy käynnistää samaan tahtiin, kun käynnistetään se itse muutostyökin. Meidän täytyy koko ajan arvioida ja peilata sitä, että mitä me täällä kehittämistyön kautta saamme aikaiseksi, mitä tulisivat olemaan ehkä ne pysyvät rakenteet, pysyvät, joita sitten viemme eteenpäin ja toivon mukaan, joiden pohjalta niitä pysyvämpiä linjauksia tehdään. Ja, no tässä ensin tämmöinen dia, mutta tämä voidaan hypätä. Tässä on vain muistutus siitä, että kuinka paljon tämä toimintaympäristö tulee muuttumaan ja minkä takia juuri tarvitsemme sen kaltaisia palvelurakenteita, jotka rakentavat hyvin siltaa sinne kuntien ja maakuntien välille. Ja itse asiassa tämän LAPE-kehittämistyön kautta rakentuu tällaisia tavallaan tämmöisiä siltapalvelurakenteita jo. On perhekeskusmalli, joka kokoaa yhteen laajasti toimijoita. On toisaalta koulu ja kouluun kiinnittyvät hyvinvointipalvelut, jonka voi nähdä niin ikään yhtenä tällaisena ikään kuin siltapalveluna, joka rakentaa siltaa toisaalta kunnan ja maakunnan välille, mutta myös muiden toimijoiden välille, aivan niin kuin perhekeskustoimintamalli, jolle linkittyvät myös ne järjestöt, ne seurakunnat ja niin edespäin. Sitten täällä alimmassa nuolessa on osaamis- ja tukikeskukset, jotka sitten erityis- ja vaativimman tason palveluiden ympärille kootaan niille viidelle yhteistyöalueelle yliopistosairaaloiden yhteyteen tai sinne maakuntiin. Ja ei sinällään varsinaisesti LAPEen kuuluvana, mutta kylläkin vahvasti LAPEen linkittyvänä, niin on ohjaamopalvelut tai ohjaamot, jotka kokoavat yhteen nuorten palveluita. Ja tässä on nyt tämmöinen, tämä on ehkä vähän esimerkiksi, tämä on ehkä jotenkin jäämään jonnekin mielenpohjalle hautumaan, mutta et tässä on nyt yksi ehkä tämmöinen ajatusmalli, miten voimme ehkä sitten pidemmällä aikavälillä sitä tulevaisuutta lähestyä. Jätän tämän tänne hautumaan tässä kohtaa. Eli tähän lopettaisin ja omalta osaltani kiitän ja kuten sanottu, niin toivotan oikein antoisaa loppupäivää. Mulla ei ole mahdollisuutta olla, mutta jos on nyt joku kysymys, niin varmaan yksi voidaan, kaksi voidaan ottaa. Ei. Aivan kun tämä striimataan, niin täytyy puhua mikrofoniin siellä katsomossakin. Olen kolmannen sektorin edustaja ja tiedustelen sitä, kun meillä usein törmätään siihen tilanteeseen, että perheen oikeusturva ei ole riittävä. Perhe ei saa niin kuin mielestänsä riittäviä palveluita esimerkiksi oikeusaputoimistosta, julkisesta oikeusaputoimistosta tai sitten hakemaan yksityisistä sitä kautta näin, että onko tämä huomioitu ollenkaan? Varmasti LAPEssakin, mutta itse asiassa tämä on teema, johon liittyen mielestäni oikeusministeriössä on isompikin kehittämistyö vireillä. Joo. Mutta kyllä, ja siinä kyllä on linkitys LAPE-hankkeeseen myös. Mutta tietenkin LAPE-hanke ylipäätään, että jos lähtökohtana on se, että tuntuu, tai on kokemus, että ei saada riittäviä palveluita, siitähän LAPEssa viime kädessä on kysymys, että pyritään parantamaan sitä palveluiden rakentumista asiakkaiden ympärille, asiakkaiden tarpeen mukaisesti ja mahdollisimman varhain. Toki tuossa nyt oli tämmöinen erityisnäkökulma. Tulee sitten vähentämään sitä tarvetta toivottavasti myös, jota tällä hetkellä on kuitenkin aika paljon, varsinkin täällä kolmannella sektorilla nähtävissä. Kyllä. Hyvä, kiitos.